Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on ollut niin paljon juttuja näissä ihmisistä, jotka elää tuilla eikä yritäkään mennä töihin ja näin poispäin, siis näistä nuoremmista sukupolvista. Nyt sitten keskustan Honkonen, josta on paljon puhuttu, että hänellä olisi sitä selkärankaa. Niin keskustan Honkonen ryöpyttää tuilla elänyttä Almaa. Vaikea kuvitella, miten paljon tällainen sikailu suututtaa. Eli tämän keskusta Petteri Honkonen pitää sikailuna Alma Tuuvan toimintaa. Tahallaan työttömäksi jäämisestä aiemmin kertonut Alma Tuuva, 31 vuotta, ei saa ymmärrystä keskustan varapuheenjohtaja jalta kansanedustaja Petri Honkoselta. Vaikea sanoin kuvalla, miten paljon tällainen sikailu suututtaa, Honkonen kirjoittaa viestelipalvelu X:ssä. Honkonen viittaa Ylen Tuuvasta tekemään haastatteluun. Miksi tekisit superraskasta työtä pienellä palkalla ja antaisit elämäsi sille ja et saa siitä mitään, Tuuva sanoi siinä. Honkosta sapettaa esimerkiksi kaikkien niiden heikompiosaisten vuoksi, jotka joutuvat nyt tyytymään heikkoon terveydenhuoltoon. Kouluopetuksessa tulee entistä vahvemmin teroittaa jokaisen velvollisuutta tehdä töitä, Honkonen jatkaa. Alma Tuuva ei ole enää tällä hetkellä työtön, vaan hän työllistää itsensä omilla projekteillaan. Tämä on nyt tämä uusi villitys, mutta muistatte, että aika moni on aikaisemmin tehnyt sitä, että heittäytyy yksityisyrittäjäksi ja silti saa näitä tukia, koska voi itse määrittää ne, mitä ilmoittaa tuloksiin. Tähänhän on tarkoitus tulla jossain vaiheessa korjausta sitten Kelankin toimesta. Ilta-Sanomat haastatteli Tuuvaa joulukuussa, tuolloin hän kertoi aloittaneensa journalistiopinnot vuonna 2015, silloin kun lännestä tuli Suomeen iso joukko näitä maahanmuuttajia tai turvapaikka-ihmisiä, mutta keskeyttäneensä ne ensin taloudellisista syistä. Miten pidempään olin pois sieltä ja työelämästä, sitä enemmän kaikkea hyvää alkoi tapahtua, monessa hän sanoi. Ja sitten vuonna 2019 lopulla hän jättäytyi vapaaehtoisesti työttömäksi. Hän sanoi, ettei hänen silti ole mitään työntekemistä vastaan. Työelämässä lähtökohta ei ole tällä hetkellä ole, että tehdään yhteisen hyvän eteen asioita. Töissä tehdään sen eteen, että joku muu voi rikastua. Ihan naurettava ajatus. Siis tämä on ihan tätä sairasta. Nyt mäkin tajuan, miten sairasta tätä nyt siis, että työtä tehdään, siis tehdään tuotteita, vain kyllä siinä se työntekijäkin saa palkkaansa ja mikä se rikastumisen määrä sitten on. Tämä on nyt tätä marksilaisuutta ja ajatusta. Mä en jaksa nyt, tämä on niin tätä kapitalismin vastustamista ja muuta tällaista, että tämä on niin sanotaan hyvin ala-arvosta. Tämä on niin kuin karannut käsistä, että tämmöinen normaali asia, että ihmiset tekisi töitä ja tienaisi siinä elantonsa. Kaikille se ei ole mahdollista, mutta jokainen, jolle se on vaan mahdollista, niin kannattaa niin tietysti tehdä. Se on kysymys on yhteiskunnallisesta velvollisuudessa yhteisöä kohtaan, tätä maatamme, kansakuntaamme kohtaan. Koska kaikki se panos, mitä tehdään tämän kansakunnan hyväksi siellä työelämässä, niin se on kaikki hyväksi meille. Jonkun se on tehtävä. Ja siitä se tulee se hyvinvointikin. Mutta tämmöinen aika meillä nyt on, että ihmiset, nyt mä vasta tajusin, että koko tämä on sitä kulttuurivallankumousta, sitä marksilaisuutta. Että tosiaan ei tarvitse, juu, no nythän mä sen vasta tajusin. Siis tässähän on tämä ajatus, että pitää saada, eli kullekin hänen tarpeittensa mukaan, eli tarpeet on sitten ihan
voi olla, tai olla aika suurellisetkin, mutta joka tapauksessa tarpeittensa mukaan, ja kuka antaa panoksen, mitä pystyy, tai, mutta se on muuttunut, mitä huvittaa. Tätä samaa järjestelmää on kokeiltu esimerkiksi Israelissa, ja sen tulokset oli aivan kauheat. Eli nykyisin siellä on ihan näissä kibbutseilla ja muulla ihan normaaleja yrityksiä, eikä mitään sellaista, kun eihän siinä kenelläkään riitä halua ruveta ahkeroimaan, jos toinen saa samat asiat ahkeroimatta. Eli tämä on niin kuin menossa päälailleen tämä, sanotaanko, tämmöinen protestanttinen työmoraali. Ja se, että ollaan rakentamassa yhteistä Suomen kansan tulevaisuutta. Jokainen työpanos on lopulta panosta myöskin tämän kansan hyvinvoinnin eteen. Ei sitä pidä vähätellä. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja pohditaan tätäkin asiaa. Kiitos paljon. Hei hei!